Tervetuloa kuulemaan vaikuttamista Humakissa ja Humakossa. Mun nimi on Jenna Ojala ja mä toimin vuoden 2016 Humakon hallituksen puheenjohtajana. Mä oon Marjana Rantanen ja mä toimin Humakossa toiminnanjohtajana. Helpoin tapa vaikuttaa meidän korkeakoulussa Humakissa on tietenkin meidän ikioman opiskelijakunta Humakon kautta, josta Marjana teille seuraavaksi vähän kertoo. Joo. Humakon toiminta, kuten muidenkin opiskelijakuntien toiminta, perustuu ammattikorkeakoululakiin. Ja ammattikorkeakoululaissa määritellään tiettyjä tehtäviä opiskelijakuntien tehtäväksi. Ja sieltä esimerkiksi yksi tehtävä on se, että meidän tehtävä on valvoa opiskelijoiden etua. Ja meidän tehtävä on valvoa ja vaikuttaa opiskelijoita koskeviin asioihin opiskelijoiden edun mukaiseksi. Ja minkälaisiin asioihin me ollaan sitten vaikutettu täällä Humakissa? Vuonna 2016 me ollaan esimerkiksi vaikutettu Humakin digitaalisen kampuksen luomiseen sekä opetussuunnitelmien uudistamiseen. Humakissa otetaan vuonna 2018 käyttöön digitaalinen kampus, jolloin periaatteessa kaikkia opintoja pystyisi jollakin tavalla suorittamaan verkossa. Ja Humako on vaikuttanut isosti tähän luomisprosessiin, jotta tämä toteutus olisi mahdollisimman opiskelijaystävällinen sekä vastaisi opiskelijoiden tarpeita. Opiskelijat sitä kampusta kuitenkin pääasiassa käyttää. Digikampuksen luomisen yhteydessä ollaan myös uudistettu yhteisöpedagogien, tulkkien sekä kulttuurituottajien koulutusohjelmia tai koulutusohjelmien opetussuunnitelmia, ja nämä uudet opetussuunnitelmat otetaan käyttöön vuoden 2018 syksyllä. Näissä uudistuksissa on erityisen tärkeää kuunnella opiskelijoiden palautetta, minkälaiset asiat on ollut ongelmallisia tai minkälaisia tarpeita opiskelijoilla tai työelämällä on. Ja opiskelijoilta saadun palautteen mukaan sitten voidaan vaikuttaa näihin opiskelijoiden asioihin aidosti. Näissä digitaalisen kampuksen ja opetussuunnitelmiin liittyvissä asioita me tehdään vaikuttamista Humakin eri työryhmissä, ja näihin työryhmiin valitaan opiskelijaedustajat vuosittain. Meillä on työryhmäedustajia esimerkiksi koulutusprosessiin liittyvissä asioissa, opintotukeen liittyvissä asioissa sekä humanistisen ammattikorkeakoulun hallituksessa, jossa opiskelijaedustajat toimivat aivan tasavertaisina edustajina muiden työryhmäedustajien kanssa. Tämän lisäksi Humakon edustajat tapaa säännöllisin väliajoin Humakin johtajia, eli rehtoria ja muita johtajia. Ja näissä tapaamisissa käsitellään ajankohtaisuuksia Humakossa sekä opiskelijakunta Humakossa. Esimerkiksi keväällä 2016 Humakon ja Humakin johdon tapaamisissa kerrottiin Humakon vuoden 2016 toiminnasta, eli mitä opiskelijakunta on tehnyt vuonna 2016. Tuolloin päivän polttavina aiheina oli esimerkiksi Humakon toiminnan opinnollistamisen kehittäminen. No mitä tämä opinnollistaminen sitten edes on? Opinnollistamisella tarkoitetaan sitä, että esimerkiksi työelämässä oleva opiskelija ei käy luennoilla, jos hänen työnkuvansa on sellainen, että hän saavuttaa nämä opintojaksoon kuuluvat tavoitteet työelämässä. Eli hän oppii samat asiat siellä työelämässä kuin mitä hän oppisi siellä luennolla. Humakossa tosiaan hallituksen jäsenetkin oppivat toiminnasta tosi paljon asioita, ja sen takia myös he opinnollistaa heidän toimintaansa opiskelijakunnalla hyvin paljon. Esimerkiksi keväällä 2016 hallituksen jäsenet opinnollisti keskimäärin 15 opintopistettä, joka on aika paljon. Vuonna 2016 luotiin selkeä malli opinnollistamisesta. Tämä opinnollistamisen malli luotiin sillä ajatuksella, että se olisi mahdollisimman toimiva sekä sen opiskelijan että lehtorin näkökulmasta. Näiden Humakissa vaikuttamisten lisäksi Humako vaikuttaa valtakunnallisiin ja kunnallisiin asioihin. Näissä vaikuttamisissa me tehdään paljon yhteistyötä muiden opiskelijajärjestöjen kanssa. Pääkaupunkiseudulla opiskelijakunnat tekee paljon yhteistyötä ja me ollaan esimerkiksi luotu yhteinen kuntavaaliohjelma, jonka pohjalta vaikuttamistyötä tällä alueella tehdään. Vuonna 2016 suuri saavutus on ollut se, että Nurmijärven opiskelijat on saaneet mahdollisuuden hakea pääkaupunkiseudulla sijaitsevia opiskelija-asuntoja, kun ennen tätä mahdollisuutta ei ole ollut. Sen lisäksi me tehdään valtakunnallista vaikuttamista. No miten sitä valtakunnallista vaikuttamista sitten tehdään? Meidän kattojärjestö Suomen opiskelijakuntien liitto SAMOK ry:n kautta. SAMOK on siis Humakon kattojärjestö. Ja Humako on siis SAMOKin jäsen, kuten kaikki muutkin opiskelijakunnat Suomessa. Opiskelijakunnat vaikuttaa SAMOKin toimintaan vuosittaisessa liittokokouksessa, eli opiskelijakunnat pääsee myös vaikuttamaan siihen, mitä asioita kattojärjestö ajaa valtakunnallisesti Suomessa. Humakolle luotiin vuonna 2016 oma poliittinen ohjelma, ja tämä poliittinen ohjelma ohjaa Humakon niin Humakissa kunnallisesti kuin valtakunnallisestikin tehtävää vaikuttamistyötä. Kaikista tärkein vaikuttaminen tapahtuu kuitenkin aina opiskelijoilta saatavan palautteen pohjalta. Esimerkiksi vuonna 2016 tehtiin opiskelijoilta saadun palautteen pohjalta kannanotto Humakin tulkkikoulutuksen epäkohdista. Ottakaa siis Humakoon yhteyttä rohkeasti.
tehdään Humakista yhdessä parempi korkeakoulu ja parempi paikka meille kaikille olla ja opiskella. Lisätietoa Humakon edunvalvonnasta voi lukea Humakon verkkosivuilta www.humako.net.